taksin sairaalaan, lähdette ovesta ulos ja tästä on tulossa elämää onnellinen käänne kohta. Ehkä säkin rauhoittumaan hetkeksi pääset, koska oot passannut sitä naista kaiken aikaa vaan. Sit taksi saapuukin jo sairaalaan, synnytysosastolle juoksut vikkelään. Nyt pääsee ihastelemaan sitä elämän ihmettä. Nainen ponnistaa, sieltä tulee pikku kätönen, mut mitä vittu, lapsi on sun naapurin näkönen. Ja silmän räpäyksessä menee koko elämä pilalle, en osaa edes kuvitella miten kiusallinen tilanne. DNA-testi paljastaa koko totuuden, ehkä tässä tilanteessa on jo ansainnut oluen. Heität muijan kamat ulos kämpästä perään keskari ja käydessä pallomailaan naapurin miemari. Come on! Voihan vittu paska, ei isä tuka musta. Mitäs jos onkin musta toisen miehen lasta? Kuka elatusta maksaa? Sain tietää sen nyt vasta. Toisen miehen lasta, toisen miehen lasta. Synnytysosastolla odottava tunnelma, tää on se ikimuisto, si hetki kuulemma. Niin kuin ensin suudelma, se mieleni taas palaa. Tai niin kuin syrjä hyppys, hoke, se oli kamala. Naisen pumpataan kai morfiinia ja ties mitä kiinni naisen kädestä. Tiukasti mies pitää kuiskaa rakkaan korvaan. Kulta, sä oot mulle kaikista parasta. Se on nainen, ketä ainoastaan rakastaa. Nyt supistukset tulee viuhan tahtiin. Nainen punertaa, sen posket punertaa. Eikä se valemato huuletkaan, nyt pitäis näkyy pelaki. Mut on naisen puska, tielsit vähän ajan päästä tajun. Vittu, se on musta mies. Mitä vittua? On ainoa, mitä päässä rullaa. Huora. Pitkän tauon jälkeen kovaan äänen päätä huutaa. Otan siitä kiinni ja katkoin hampailla. Napa nuora, johon puristan sut hultaseni. Sä otan toisen halpa miehen huora lasta. Voihan vittu paska, ei isä tuka musta. Mitäs jos onkin musta toisen miehen lasta? Kuka elatusta maksaa? Sain tietää sen nyt vasta. Toisen miehen lasta, toisen miehen lasta. Naiset ihmeellisi, mut elämä opettaa. On sairaalassa samalla kun Sasu juoksee ovesta. Kiitot siitä. Tää on elämäni paras päivä, kuukaudet säilytin, niin syy sikareita näitä. Pidin naisest huolta, te duuni vokki mestas, samas mihin make. Vaimonkin pestas on kääntänyt nuudelit, kriisit, vihannekset. Haluun tarjota lapsen elämä hyvät ainekset. Ponnistus lähtee, rakastaa sua nainen. Mitä saatana? Lapsihan on kiinalainen. Nyt ymmärrä vaimon, katkarapu kestit. Leikkasin lihaa, missä vaimo harrasti seksi. Sama ilta ja astun golfmailan kanssa pihaan. Haluun make hengissä, hetken vielä pitää. Nyt muutaman isku päähän suoraan, sitten syöpä sille toisen miehen lasta. Voihan vittu paska, ei isä tuka musta. Mitäs jos onkin musta toisen miehen lasta? Kuka elatusta maksaa? Sain tietää.